Hei kaikki, tiesittekö, että Muay Thai ei ole pelkkää taistelua, se on kokonaisvaltainen kehon ja mielen muutos. Tervetuloa Opi Muay Thai Borania Horror Max treeniin, jossa yhdistämme ikivanhan taistelulajin ja uusimman tieteen auttaaksemme sinua löytämään sisäisen voimasi. Meidän salainen aseemme. Henkilökohtainen Horror Max treeni. Kuvittele jokainen lyönti, jokainen potku, jokainen liike räätälöity juuri sinun sykkeellesi, jotta saat parhaat mahdolliset tulokset. Oletpa sitten vasta-alkaja tai kokenut taistelija, meidän ammattitaitoiset valmentajamme ovat täällä sinua varten. Luomme treenisuunnitelmia, jotka perustuvat juuri sinun kuntotasoosi ja tavoitteisiisi. Treenaat siis fiksummin, ei vain kovemmin. Opi Muay Thaissa kyse on matkasta. Tieteellisen lähestymistapamme avulla näet konkreettisia parannuksia voimassasi, kestävyydessäsi ja tekniikassasi. Lisäksi kannustava yhteisömme pitää sinut motivoituneena koko matkan ajan. Oletko valmis muuttamaan kehoasi ja mieltäsi? Tule kokemaan 8 raajan taide ja löydä sisäinen soturisi Opi Muay Thai Borania Horror Max treenissä. Liity mukaan jo tänään ja aloita matkasi kohti vahvempaa ja itsevarmempaa sinua. Käy verkkosivuillamme ilmaisella konsultaatiokäynnillä tai tule käymään Boronian toimipisteessämme. Tehdään jokaisesta sydämenlyönnistä merkityksellinen. Nähdään salilla.